Immonen sekä Koskenkorva aloituspisteellä vastakkain. Jukurit voittaa ja tuleeko ilmaa veivi maali Patrick Puistolalta jälleen? Ei kuitenkaan tällä kertaa. Patrick Puistola onnistui ilmaveivi maalin tekemään. Kalimov tulee kuitenkin tolpalle vastaan ja Topi Niemelä on selkeästi tämän klipin katsonut. Ja oikeastaan heti kun Puistola pääsi kiekolle, niin näkee tästä hidastuksesta kuinka Niemelä lukitsee katseensa kohti Jukurien numeroa 20, että vastaava temppu mikä Tapparaa vastaan onnistuu, niin siinä Puistola ei onnistu tällä kertaa.